Ja puhutaan tässä hieman roolipeliblogeista skenejournalismina, eli pääasiassa siitä, kuinka Suomen roolipeliskene siirtyy myös internettiin, koska siellä nyt on vähän niin kuin kaikki. Ja vähän siitä, että keitä me oikeastaan ollaan ja millä meriteillä me tässä puhutaan, niin minä olen Antti Laks, pelisuunnittelijana Northern Realms peliosuuskunnassa. Samoin opiskelen sosiaalista mediaa ja olen blogannut jos jonkinnäköiseen blogiin. Ja jossain vaiheessa olin vähän aikaa toimittajanakin jossain paikallislehdessä, niin siitä kautta sitten tämmöistä kirjoittamishommaa päätynyt tekemään. Joo, mä oon tuossa Ville Takanen, tuun Lokista, eli tällä hetkellä varmaan suurimmasta suomalaisesta roolipelimediasta. Mä oon pitkälinen roolipelaaja, eli jotain, en mä tiedä, kohta 30 vuotta, ei onneksi, 25, ei, jotain, hirvittävän paljon. Mä kirjoitin tuohon Einin Harmaa Eminenssi, koska mä oon mukana joka toisessa organisaatiossa, mitkä tekee Etelä-Suomessa jotakin, Ropeconissa ja Lokissa ja Myrrysmiehissä ja Pelilaudassa ja niin edespäin. Mä tein pitkään tälläkin tekniikkaa, mä tein noissa tekniikkaa ja mä olen tällainen internet kautta IT-tekniikka ihminen. Ja meidän ollaan nyt kutsutaan sitä noista apinoiksi, mä en tiedä miksi. Joo. Lyhyesti vähän siitä, mistä me meinattiin puhua. Puhutaan vähän ensiksi siitä, että mitä blogit on. Ei ruveta määrittelemään sen tarkemmin, mutta perehdytään niihin vähän. Sitten päätään roolipelijournalismiin, kerrotaan siitä hitusen. Katsastetaan Suomen roolipeliskenejä vähän. Puhutaan roolipeliblogeista ylipäätään ja sitten päästään siihen, että mikä tämä Loki oikeastaan on, mikä tuossa äskenkin mainittiin. Ja mietitään sitten hieman roolipeliskenen tulevaisuuttakin. Sitten lyhyt johdatus blogeihin. Tässä on netistä löydetty hauska kuva, missä mietitään vähän siitä, että mitä blogit on. Ne on ihmisiä, ajatuksia, asioita, viestejä, tykkäyksiä ja niin edelleen. Ja se, mikä blogista tekee mielenkiintoisen, on se, että miten suosittuja ne on. Ja blogien määrä on kasvanut 2000-luvun alusta ihan huikeasti. Niitä on joka paikassa ihan käsittämättömiä määriä. Puhutaan jostain niin miljoonista blogipostauksista päivittäin. Ja blogialustojakin on useita. Vain muutama vakiintunut tässä nyt kalvolla on WordPressin ja Blogsterin logo. Ja ne on Suomessa myös kaikkein tunnetuimmat. Sen varassa voisi ehkä sanoa, että blogit on tuosta 2000-luvun alusta myös erilaistunut aika paljon, että silloin oli pitkälti henkilökohtaisia, nykyään niitä on niin kuin ihan tällaisia tavallaan journalismin muotoja. Tässä puhutaan, sitten meillä on edelleen henkilökohtaiset blogit ja sitten on näitä ristisiitoksia ja paljon sellaista. Näistä puhutaan sitten hieman siinä vaiheessa, kun puhutaan siitä, että miten blogataan ja minkälaista ihmistä blogaa. Mutta joo, tosiaan suunnilleen 50 roolipeliaiheista blogia Suomessa. Ja se on ihan kohtuu merkittävä määrä näinkin pienessä maassa. Ja näisten WordPress on se suosituin alusta. Ja se on myös kansainvälisesti se suurin. Sanotaan, että puolet maailman blogeista on WordPressillä tehtyjä. Sitten kaivelin vähän erilaisia artikkeleita ja selittelin, että miksi ihmiset ylipäätään blogaa. Löysin useamman eri syyn ja sitten niistä keräsin 5 yhteen. Yksi. Se on hyvä keino opettaa muita tai jakaa tietoa. Jos löydät jonkun uuden jutun tai on joku sellainen asia, mistä haluat kertoa, niin blogi on tosi hyvä keino, koska sä pystyt itse henkilökohtaisesti kirjoittamaan sen sellaiseen muotoon, mikä tuntuu siltä, että se saattaa auttaa muita. Ja ehkä siitä tullaan tuohon välineeseen omien kokemusten jakamiseen, koska aika moni blogi on myös suht henkilökohtainen, eli blogaaminen mediamuotona on sellaista, että mä kerron, miltä musta tuntuu, millaiset mun jutut on. Se ei välttämättä vaadi sitä, että sä oikeastaan olet journalisti, se ei vaadi sitä, että sä kerrot siitä hirveän niin kuin hienolla kielellä, vaan sä kerrot siitä sun omalla kielellä, sun omia kokemuksia. Ja se on osittain myös se, että mikä näyttää kiinnostavan blogien lukijoita, just se sellainen henkilökohtainen matsko siellä. Jep. Samoin blogi on sitten tosi kiva tapa ilmaista itseään, varsinkin jos on yhtään sellainen niin kuin kirjoittajan luonne, niin pääsee tekemään jotain tämmöistä julkaisutyötä, pääsee kirjoittamaan asioita muille luettavaksi. Ja se sitten tämä niin kuin blogimuotoinen kirjoittaminen on paljon helpompaa jakaa kuin vastaavasti, jos kirjoittaisi pelkkää niin kuin pöytälaatikkotekstiä tai sitten muuta. Vastaavasti sitten tuo uusien ideoiden levittäminen on myös melko tärkeä.
jos joku tutustuu johonkin tämmöiseen uuteen ideaan, niin se vähän niin kuin tuo tiedon jakaminen, mutta pelkästään se ajatus siitä, että okei, nyt haluan jakaa tämän ja levittää tätä ideaa muille. Ja aika monesti nykyään nähdään paljon tällaisia kehitysblogeja, eli mulla on tämä juttu ja mä haluan pistää tämän ulos, joten pistetään ensin pystyyn blogia ja sitten ruvetaan kertomaan, miten se etenee. Aivan. Esimerkiksi tässä kodissa julkaistu Myrskyn sankarithan pitkään blogasi siitä, miten se homma etenee. Aivan. Ja viimeinen, eikä todellakaan vähäisin syy, niin se on hauskaa. Ihmiset tykkää kirjoittaa ja ihmiset tykkää kertoa omia kokemuksiaan, niin miksi tämä ei? Sitten vähän siitä, mistä aiemminkin puhuttiin, että ketkä ylipäätään blogaavat. Ne, vähän niin kuin kaikki. Harrastajat, asiantuntijat, yritykset. Ja tämä nyt on hitusen vanhaa tilastoa, mutta hyvinkin kattava tutkimus. Ja aika lailla tasapuolisesti miehiä ja naisia on tuolla niin kuin 50,9 ja 49,1%. Mä en näkisi tuon tilastollisesti merkittävä ero, eli käytännössä aika tasa menee joo. Ja sitten vastaavasti tuo sama tilasto sanoo, että valtaosa blogaajista on silleen 21-35-vuotiaita, joten... Eli tässä taas suurin osa tippuu sitten ulos tosta, eli siitä on monta muutakin luokkaa kuin toi, eli ihan oikeasti valtaosa blogaajista on tässä ikähaarukassa. Jep. Sitten tämmöinen toinen ihan mielenkiintoinen sääntö, mikä on tullut itsellä opinnoissa vastaan, puhutaan sisällöntuotannon 90-91 säännöstä, missä 90% kuluttaa, 9% muokkaa ja 1 tuottaa. Eli tosiaan kaikkia ei se kirjoittaminen kiinnosta. Ja vaikka ne ei niin kuin kommentoiskaan siellä blogissa, niin silti lukijoita saattaa olla paljon enemmän. Että se, että jos sinne blogiin tulee 1 kommentti, niin se todennäköisesti tarkoittaa, että siellä on 10 lukijaa. Niin sama koskee vaan jakoja, kun yksi henkilö jakaa, niin se on 10 henkilöä lukenut. Eli käytännössä aina kun näissä luetaan näitä niin kuin tilastoja liittyen näihin blogeihin tai verkkosivustoihin, kannattaa huomata, että siellä on paljon sellaista materiaalia, joka ei näy tai näkyy hassusti. Tullaan niin myöhemmin, kun katsotaan näitä lukuja. Jeps. Sitten mennään vähän eteenpäin. Puhutaan ylipäätään roolipelijournalismista. Keräsin tähän 3 tämmöistä melko hassua kuvaa. Näistä saattaa kaikki olla jokseenkin tuttuja. Roolipelaajalehti, joka on viimeisin Suomessa esillä ollut roolipelialan julkaisu, tämmöinen niin kuin lehtimuotoinen. Sitten vastaavasti toisella puolella Magus, joka on Suomen pisin tai pitkäaikaisin vastaavan julkaisu. Ja sitten Dragon, joka on Wizards of the Coastin alun perin julkaisema Dungeons and Dragonsia koskeva pelijulkaisu. Ja ajateltiin vähän, että puhutaan niin kuin roolipelijournalistista tälle yleisesti. Sitten me ruvettiin miettimään, että mikä olisi sellainen määritelmä, että mitä me haetaan tuolla roolipelijournalismilla. Ja tultiin siihen tulokseen, että se on oikeastaan niin kuin roolipeleihin liittyvää uutisointia, raportointia sekä keskusteluavauksia. Eli käytännössä sitä, että mitä niin kuin journalismiksi mielletään tämä ylipäätään, on se, että ammattilaiset kirjoittaa jotakin jostakin. Niin se, jos puhutaan ammattilaisista, niin se rajaa jo heti paljon keskustelua pois. Mutta jos otetaan tähän nyt tämä niin kuin nimenomaan uutisointi, keskusteluavaukset ja raportointi, niin sitten journalismi voi periaatteessa olla mikä tahansa sisällöntuotanto. Joo. Eli me nähdään roolipelijournalismin yleisen niin kuin osana harrastajournalismin kenttää, jossa oikeastaan amatöörit kirjoittaa ammattimaisesti pääosin, tai pyrkii ainakin ammattimaiseen ilmaisuun. Kyllä. Sitten mietittiin vähän, että minkälaista roolipelijournalismia on ollut, niin roolipelilehdet ja sitten vastaavasti artikkelikokoelmat. Ja ideana on se, että niitä yhdistää se, että ne on toimitettuja julkaisuja ja niiden pääasiallinen sisältö on roolipeliaiheinen. Ja ehkä historiallisesti sille ollaan tultu vähän erilaisen aikaan. Ihan alkuaikoissa monet, jotka kirjoitti roolipelijulkaisuihin, oli henkilöt, jotka haluaa joskus tehdä tässä asiasta jotain. Ne on nykyään roolipelitutkijoita, saattaa opettaa pelisuunnittelua yliopistolla, kun taas nykyään paljon enemmän pelaajat, esimerkiksi kun haluaa puhua pelaamista kirjoittaa, mutta sisältö on pitkälti sama. Aivan. Ja sitten vastaavasti, että roolipeleistä kuitenkin on kirjoitettu paljon muussakin mediassa viime aikoina huomattavasti enemmän kuin aiemmin, mutta esimerkkinä Helsingin Sanomien kulttuurisivut, mistä mulla on tämmöinen lyhyt ote, en tiedä miten hyvin näkyy. Tämä on vuodelta 2009, kun tämmöinen silloin kohtuu tuore julkaisu kuin Itran kaupunki, niin siitä oli iso arvostelu kautta esittely Helsingin Sanomien kulttuurisivuilla ja Jussi Aldrot oli sen kirjoittanut. Ja mun mielestä tämä oli aika hyvä esimerkki siitä, että miten roolipelikeskustelu ja journalismi on siirtynyt tämmöiseen niin kuin valtavirta mediaan. Että voidaan näinkin iso, tämä taisi olla jopa niin kuin, no, vähintään koko sivun juttu. Niin se löytyy Ilta-lehdestä vai Ilta-Sanomista löytyy Myrskyn sankarien julkaisusta lyhyt nosto. No niin. Eli ihan oikeasti ollaan siirrytty siihen aikaan, että se roolipeliskeskustelu on myös osa ihan normaalia kulttuuridiskurssia tai kulttuurijournalismia.
Aivan. Sitten listattiin ja kerättiin vähän tietoa tämmöisestä suomalaisesta roolipelilehdistä, ja tässä nyt todennäköisesti ei ole kaikki, mutta uskoisin, että täällä on ainakin suuri osa. Joo, me puhutaan nimenomaan siis painetuista lehdistä, kohta tulee sitten lisää, eli nämä löytyy suht hyvin vielä jostakin, mutta kun mennään tuonne verkkopuolelle, niin sitten ollaan aika hataralla. Aivan. Eli tosiaan vähän lyhyesti, että tämmöisiä lehtiä niin kuin Seikkailija, jota tuli 9 numeroista tuossa 80-luvun lopulla 90-luvun alussa. Samoihin aikoihin tuli tämmöinen kuin Sininen lohikäärme, jota oli 4 numeroa. Sitten oli tämmöinen pienempi julkaisu kuin Rymkyvi, joka oli muistaakseni jonkun paikallisen peliyhdistyksen alun perin julkaisema. 19 numeroa ja 3 lisää numeroa. Ja sitten Magus, massiiviset 50 numeroa tuolta 90-luvun vaihteesta 2000-luvulle. Hyvin merkittävä roolipeli, skenen vaikuttaja. Sitten siinä sivussa oli Claymore, joka oli kans kohtuu iso 20 numeroa, mutta ei ehkä samalla tavalla tunnettu. Ja sitten tämä uusin roolipelaaja, joka oli kuitenkin 23 numeroa jo niinkin lyhyellä ajassa kuin 3 vuotta. Joo, ja siis tosissaan Magus ja roolipelaaja on ne, jotka historiallisesti on ehkä merkittävimmät niin kuin levikiltään, kun taas Seikkailija ja Sininen lohikäärme on niin kuin alkupään tällaisia tunnettuja julkaisuja. Mä en ole esimerkiksi nähnyt yhtään Seikkailijan numeroa, mutta mä oon kuullut tosi monelta, millainen se on ollut. Jep. Sitten hieman näistä etsineistä, eli sähköisistä julkaisuista. Näiden kanssa oli hieman hankala, kun näitä ei tunnu enää löytävän mistään, mikä on sinänsä ironista, että ne on kuitenkin sähköisesti joskus julkaistu, mutta nykyään niistä ei kauheasti löydä edes mitään tietoa. Niin Illusionistia on tullut 3 numeroa, plus sitten, että aiemmin sillä oli vissiin joku aiempikin julkaisumuoto tai nimi, mutta siitäkään ei kauheasti ollut mainintaa missään. Joo, mä haluaisin sanoa, että mulla on sellainen kuva asiasta, että näitä e-etsinejä tai sähköisiä lehtiä tuli samalla tavalla tosi paljon kuin netissä julkaistuja roolipelejä tuossa vuosituhannen taitteessa. Niistä suurin osa on kadonnut, eikä niitä enää ole missään. Ja me puhutaan nyt vaikka roolipelin suuresta julkaisualasta, mikä viime aikoina ollut, niin mä en tiedä, onko se niin isompi painaminen vaan tullut järkeväksi toisin kuten 99 tai 2002. Aivan. Mutta joo, tässä siis muutama tämmöinen esimerkki. Erun kuulumiset kans on tämmöinen pienen yhdistyksen etsine, ja Panklo taisi olla joku tämmöinen larppipuolen. Joo, se on larppipuolen asia. Siitä on myös ollut siis muistaakseni pienjulkaisuja Knutpunk-tapahtumissa. Aivan. Ja näistä on tosissaan sekä näistä edellistetty pois yliopiston roolipeliseurojen lehdet, koska ne on enemmän niin kuin seuran lehtiä kuin roolipelilehtiä. Aivan. Voisin tietysti voinut olla mukanakin. Semmoinen lehti oli tuo Phoenix. Netissä. Netissä. Joo, niin itse asiassa kun sanoit, niin olikin, mutta... Niin, eli siis netissä oli joskus etsinä nimeltä Phoenix joku 5 vuotta sitten. Joo, Phoenix. Joo. Sitten mitä mietittiin muita kiinnostavia julkaisuja näin niin kuin roolipelialan näkökulmasta, niin ehdottomasti täytyy nostaa Peliluola ja vastaavasti sitten Nordicin palosta, mitkä on molemmat Risto Hiedan kirjoittamia artikkeleita. Ensimmäinen ilmestyi Mikrobitti-lehdessä ja toinen sitten Pelit-lehdessä. Kummassakin käsiteltiin roolipelejä aika, no, silleen semmoisella tavalla, että lukijoiden oli helppo samaistua siihen ja saada semmoista niin kuin läheistä kokemusta siitä, että minkälaista roolipelaaminen voisi olla. Ja tavallaan... Elämänmakuista. Elämänmakuista, aivan. Niin tavallaan minusta on jotenkin hauskaa, että tavallaan nyt ollaan päästy takaisin siihen samanlaiseen kirjoittamiseen, mutta nyt kirjoitetaan blogeihin samanlaista tekstiä. Kuinka minä pelaan, minkälaisia kokemuksia meillä on ollut pelaamisesta ja niin edelleen. Sitten Gin Letters, mikä on Kalikoksen julkaisema julkaisu, missä on ollut artikkeleita nimenomaan niiden Glorantha-maailmaan liittyen. Sitten nostin tuohon muutaman manifestin esille. Turun koulukunnan manifesti, mikä on larppipuolen tämmöinen, joku voisi sanoa kulmakivi. Siitä voidaan keskustella myöhemmin. Oman aikansa ilmiö. Oman aikansa ilmiö. Merkittävä ilmiö tosi, mutta... Ja sekin on vaikuttanut roolipeliskeneen jollain merkittävällä tasolla, että kun on ollut tämmöinen larppipuolesta joku tämmöinen teoreettinen viitekehys, ja sitä on puhuttu, vaikka kuinka siitä voi olla eri mieltä itse kukin, niin se on vaikuttanut siihen, miten roolipeleistä ylipäätään keskustellaan, ja sen takia se on nostettu tähän. Vastaavasti roolipelimanifesti, joka ei varsinaisesti ole edes manifesti, vaan tämmöinen yleisteos siitä, että minkälaisia roolipelit ovat, niin
kun se julkaistiin tuossa 2005, niin se varmaan on herättänyt jonkinnäköistä keskustelua siitä, että voiko tämmöistä perusteosta roolipeleistä ylipäätään tehdä. Kysymys, ole hyvä. Roolipelimanifestissa oli kuitenkin selkeästi sellainen, että roolipelit ovat taidetty. Joo, eli mä toistan ton äskeisen tonne nauhalle myös, eli yleisöstä kommentti siihen, että roolipelimanifestissa otettiin myös voimakkaasti kantaa siihen, että roolipelit on taidetta ja pitäisi nähdä taidetta ja kulttuurimuotona. Ja se on ihan totta. Et se on myös syy, miksi se on merkittävä. Joo. Sitten Efemerokset 1 ja 2 on tuossa 2008 ja 2009 julkaistuja artikkelikokoelmia, joissa tämä jälkimmäinen käsitteli pelkästään Pridoria, mutta ensimmäisessä oli vähän muutakin. Ja se on minusta kiinnostava sen takia, että siinä on niin kuin yksittäisen tahon kokoama kasa artikkeleita, mitkä on julkaistu tämmöisenä niin kuin pienjulkaisuna, mutta se ei kuitenkaan ole tämmöinen varsinainen toimitettu säännöllinen julkaisu, niin se on tavallaan herättänyt sen, että näinkin asioita voisi tehdä, kirjoittaa asioista enemmän. Sitten on tuo Green Devil Face, mikä on tuon James Ruckin tekemä, ja sitten on Alterations julkaisu, mitä on tuota Alter Ego, joo. Helsingin yliopiston roolipelisarjan julkaisu nostettiin tähän, että siellä edellä kaavalla ollut, mutta se on ollut niin kuin meidän katsomuksen mukaan merkittävä keskustelun avaaja. Joo, se on ollut tuota 96 vuodesta asti jollain tasolla julkaistuna ja painettuna tuohon 2007 vuoteen asti, niin tuota, se on sinänsä mielenkiintoinen, että ne on pitkään sitä tosiaan julkaissut. Että paljon on roolipeleistä kirjoitettu ja julkaistu, mutta niin on tehty myös muualla. Ja tuota, tosiaan ennen 2000-lukua se oli suosittua myös nimenomaan Amerikassa, ja usein tämmöiset roolipelilehdet oli tuota, useiden näiden tuota, pelitalojen kustantamia. Esimerkiksi Säimin näytetty Dragon ja sitten sen toinen vastapari Dungeon, jotka oli alun perin TSRn, sittemmin Python ja sittemmin Wizards of the Coastin julkaisemia. Ja sitten taas Python ja samat henkilöt koko ajan, vaikka firma vaihtui. Aivan. Ainakin siis osittain. Aivan. Sitten on tämä Science and Portents, mikä on Mongo's Publishingin vastaavanlainen. Siinä puhutaan heidän peleistä ja heidän pelijulkaisuista ja siihen liittyviä artikkeleita. Ja sitten White Wolf Quarterly, mikä on tämmöinen neljännes vuosittain ilmestyvä, tai ainakin aiemmin ilmestyvä neljännes vuosittain White Wolfin julkaisema heidän peleistään keskusteleva lehti. Ja näin se on huomattava se, että varsinkin tuo White Wolf Quarter oli hyvin voimakkaasti kaupallinen lehti. Eli se esitteli heidän uusia tuotteita, kertoi mitä heiltä on tulossa, mikä on siistiä. Sama tietysti näkyy Dungeonissa ja Dragonissa jonkun verran, mutta hyvin amerikkalainen lähtökohta tavallaan journalismi. Joo, eli tosin sanoen keskittyvät usein tuommoisen johonkin tuoteperheeseen. Ja sitten tuota... Joo, siellä taas kommentti. Niin, tuo voisi aika iso lisättävä, vaikka se nykyään pelkästään miniatyyrille, vaikka on, niin se oli aikoinaan melkein yhtä merkittävää kuin Dragonne. Joo. Eli yleisöstä kommenttina Games Workshopin, ainakin nykyään, niin White Wolf aikaisemmin käsitteli myös näitä aiheita, ja me ollaan se tuossa säädetty pois siitä syystä, että se on nykyään ihan puhtaasti figulehti, tai lähes 100% ainakin. Kyllä, eli toisin sanoen, siis, kyllähän se aikanaan oli vaikuttava tekijä, mutta sitten niin kun se on siirtynyt siihen figupuoleen, niin jätettiin se sitten niin kun tästä pois sotkemasta. Joo, mutta erittäin hyvä pointti, kiitos sieltä yleisöstä. Mutta joo, siirtyivät painosta digimuotoa aika aikaisin nämäkin lehdet. Haluaisitko tänne puhumaan pysyvästi, sulla on niin paljon hyviä kommentteja. Joo, ja tuota, osa näistä on ollut maksullisia ja osa on edelleenkin, ja osa on sitten vastaavasti ladattavissa ilmaiseksi. Esimerkiksi taitaa näistä ainakin, kaikki taitaa olla nykyään ilmaiseksi ladattavissa näistä. Mutta joo, sitten mietittiin, että mikä on tämä paljon puhuttu Suomen roolipeliskene, ja heitettiin tähän muutamia logoja. Ja muuta sellaista. Tämä on sellainen iso keskustelun aihe, josta me ei ehkä haluta sanoa, että näin se menee, mutta näin kuin ajatuksia, kyllä, mitä se voisi olla se skene. Kysymysmerkki. Onko tämä roolipeliskene, onko se jotain muuta? Sellainen ehkä, mitä voi ajatuksena heittää, että se ei välttämättä nämä liput nyt tässä liehuu, vaan se on niin ihmiset, jotka tekee asioita. Eli kun me puhutaan roolipeliskeneistä, me halutaan puhua niistä ihmisistä, jotka tekee pelejä, pelaa pelejä, on kiinnostuneet niistä. Totta kai, jotka julkaisee tai järjestää Ropeconia tai osallistuu Ropeconiin ja niin edespäin. Nimenomaan, jos ajatellaan, että Ropecon on muutakin kuin ne, jotka tekee sen, Ropecon on aika pitkälti se, jotka käy siellä. Eli siis, mietittiin vähän, että mikä on roolipeliskene? Ketä siihen kuuluu? Siihen kuuluu roolipeliskeneen vaikuttavat aktiivit, jotka
muokkaa sitä aktiivit, jotka käy ja kuluttaa sitä, ja ehkä todennäköisesti julkaisijatkin myös, jotka tuottaa sitä pelimateriaalia ja muuta mielenkiintoista sisältöä, mitkä sitten näkyy sillä roolipelipuolella. Joo, ja varsinkin paikallispuolella on paljon vaikuttajia, sellaisia äänekkäitä aktiiveja, jotka sitten vie muita mukana ja innostaa muita. Ja me haluttiin tavallaan ajatella, että nekin on yksi merkittävä osa sitä skeneä, tietysti aktiivien lisäksi. Ja tästä tullaan ehkä siihen, että Suomen roolispeliskene alun perin oli hyvin paikallinen, ennen kuin internet oikeastaan levisi. Jonkun verran jossain BBS-bokseissa puhuttiin siitä, mikä on Korpin klaani tai mitä on harmaasuudet, mutta sekin keskittyi pääasiassa pääkaupunkiseudulle tai yliopistojen eri näihin kerhoihin. Mutta meidän näkemys on ehkä siinä, että skene ei sinällään välttämättä ole olemassa ennen Ropeconia ja muita näitä isoja tapahtumia. Ja vieläkin ollaan hyvin voimakkaasti tapahtumavetoisia. Ropecon tekee sen, Dragon tekee sen aikanaan. Mikä se Turun tapahtuma on nimeltään? Kuitenkin. Konklaavi teki sen, eli eri tapahtumat tekee sen, Marakon tekee sen. Ja nykyään keskustelua käydään paljon laajemmin kuin pelkästään näissä tapahtumissa. Sitä käydään muun muassa erilaisilla foorumeilla, sitä käydään niissä blogeissa, sitä käydään Facebookissa, sitä käydään paljon muuallakin. Mutta nämä on semmoiset, mihin se on siirtynyt sitten vahvasti, varsinkin siltä aiemmista purkeista. Ja sitten vähän listailtiin, että missä roolipeliskene vaikuttaa netissä tällä hetkellä. Ja tällä hetkellä varsinkin voidaan puhua tämmöistä kolmesta eri isosta foorumista, missä ihmiset käy. Majatalon foorumi, mikä on kohtuu vanha. Muistatko Vili milloin? En muista, mutta sehän on muutamassa muodossa ollut ja se on yksi vanhimmista aktiivisista foorumeista. Kyllä. Et meillä on tuossa seuraavana kaksi allepana Roleplay Net, joka on myös hyvin vanha, mutta se on aktiivisuus on vaihdellut aikojen kanssa aika laajasti. No, 2002-2003 Eli yleisöstä 2002-2003 perustettu, se vastaa myös mun kuvaa siitä asiasta. Se on ainakin oman havaintoni mukaan ollut suhteellisen aktiivinen koko sen ajan pois lukien pienen vaiheen, jossa se oli poissa käytöstä. Kyllä. Teknisestä syystä. Sitten tämmöinen uudempi foorumi Pelilauta, mikä on taas muuttunut hyvin suosituksi ja sinne virtaa paljon porukkaa vieläkin keskustelemaan. Ja Pelilaudasta voisin sanoa sen verran, että Pelilauta aikanaan perustettiin osittain siitä syystä, että roolipelaajalehde, joka aikaisemmin mainittiin, niin foorumi katosi. Sen kaltainen keskustelualue puuttui ja haluttiin sitä samaa asiaa tarjota. Ja Pelilauta on hyvin pitkälti ainakin mun katsomuksen mukaan ottanut sen kyseisen paikan skenessä. Eli yleisemmän keskustelun areenan. Sitten on tietenkin tämmöisiä pieniä peliseuroja ja muiden peliporukoiden omia foorumeita, missä ihmiset keskustelee, mutta siinä on tavallaan se huono puoli, että jos keskustelu pysyy siellä omassa piirissä, niin se ei tule siihen skeneen muuhun tietoisuuteen, mutta se kuitenkin on sitä skeneä. Että vaikka se ei tule meille asti muuhun skeneen, niin se kuitenkin vaikuttaa silleen omalla osallaan se oma keskustelussa siellä. Yes. Sitten jonkun verran blogeja, joita me haluttiin nostaa tähän ylös. Meillä on roolipelitiedotuksen blogi, joka on profiloitu enemmän uutisiin ja tiedotteisiin, ainakin viime aikoina. Meillä on Loki, joka puhutaan sitten tuossa vähän myöhemmin, se on tässä skenejournalismia ja lifestyle-bloggaamista. Ja sitten on julkaisijoiden omia blogeja, Ropeconin omaa blogia, niin edespäin. Kyllä. Näistä ei varmaan tarvitse sen enempää nyt mainitakaan. Sitten listattiin hieman Ropeskinen virstanpylväitä tälleen varsinkin alkuvuosilta. Ja voidaan sanoa, että koko Suomen Ropeskinen ei nyt varsinaisesti alkanut, mutta hyvin pitkälti niin kuin käynnistyi tuossa 88, kun DD suomennettiin. Jolloin tämä seikkailuroolipelaamisen kulta-aika varsinaisesti alkaa. Pelattiin DD:tä, pelattiin Runequestia ja Kerppiä. Kerppiä. Kyllä. Sanotaan yleisöstä. Kerppiä pelattiin kyllä. Minä en pelannut, mutta yleisö pelasi. Minä pelasin DD-punalaatikkoa pienenä. Sitten ja Vampire the Masquerade, mihin tullaan seuraavan näille. Eli seuraava aalto oli oikeastaan siinä, että gootti-muoti löi läpi ainakin Pohjois-Euroopan metallimusiikin myötä tai jotain muuta sellaista goottimusiikin myötä sen muodin. Ja samaan aikaan Vampire the Masquerade ja muutama muu goottipeli tuli ja löi pitkälti tavallaan kuin skenen läpi. Eli suuri osa skenestä siirtyi pelaamaan niitä tai aloitti niillä siinä vaiheessa, joskus 90-luvun puolivälissä varsinkin.
Kyllä. Ja tämä nimenomaan tämmöinen urbaani fantasian nousu sen tavallisen seikkailuroolipelaamisen sijaan tai lisäksi rinnalle joo. Niin on kohtuu merkittävä osa tätä roolipeliskenejä, että siinä vaiheessa alkoi jo ensimmäiset keskustelut siitä, että onko roolipelaaminen muutakin kuin pelkkää sitä luolaston komppausta ja perusfantasiaa, vai voiko se olla hyvinkin niin kuin dramaattista ja hahmoihin syvälle menevää keskustelua, tai siis pelaamista. Ja tämä kaikki yhdistyy oikeastaan siihen, että sekä Ropecon alkoi ilmiönä, että larppaaminen alkoi lisääntymään Suomessa, varsinkin 2000-luvun lopulla, kun larppaaminen löi läpi ja osa pelaajista aloitti larppien kautta. Niin tultiin tässä Suomessa kenessä asia niin kuin ristitilanteeseen, jos meillä on ihmisiä, jotka on hyvin erilaisista lähtökohdista ruvennut pelaamaan. Ja se kene on hyvin monimuotoinen. Se on ihmisiä, jotka haluaa pelata hyvin freeformia, hyvin jeppiä nykymaalaisittain. Ja sellaiset, jotka haluaa pelata edelleen sitä vanhaa kunnon kerppiä. Laatikko. Kyllä. Sitten päästään siihen varsinaiseen aiheeseen, eli roolipeliblogeista. Ja tällaisella Once Upon a Time-kuvalla ajattelin aloittaa, että niitä on kerran alettu kirjoittamaan ja kirjoitetaan, kunnes saadaan onnellinen loppu tai jotain sinne päin. Eli roolipeliblogit, miksi? No internet toi tämmöisen murroksen siihen, että miten me voidaan keskustella ja julkaista asioita, varsinkin tämmöistä niin kuin vähänkään pidemmälle jalostettua tekstiä, kun ei tarvita lehteä, ei tarvita toimitusta, ei tarvita painotaloa tämmöisen tuottamiseen. Ja kuka tahansa voi kirjoittaa ja tuottaa sitä sisältöä. Ja ylipäätään blogaamisen yleistyttyä ihmiset on innostunut kirjoittamaan siitä omasta harrastuksesta, sitä omasta näkökulmasta, että mitä minä teen, miten mä pelaan ja mitä mä haluan kertoa siitä muille. Ja se on mun mielestä ainakin tosi siistiä. Ja toinen siistiä se on nimenomaan tuo, että blogaamisen myötä noussella ajatus, kenen tahansa ajatus on arvokas. On tärkeää, että on ihmiset, jotka uskovat, että se kerp olisi oikea peli tai joku muu. Ja se on oikeastaan merkittävä asia mun mielestä, joka nostaa nämä blogit tärkeäksi mediaksi, että me halutaan ymmärtää, että oikeasti on aika paljon mielipiteitä, on oikeasti aika paljon valideja mielipiteitä. Niin, kenen tahansa mielipide on arvokas. Yes. Sitten mietittiin vähän, että mistä ylipäätään ihmiset kirjoittaa roolipeliblogeissaan. Ja tein tämmöisen lyhyen listauksen. Tämä ei varmaankaan ole kattava, mutta tämä aika hyvin antaa osviittaa. Ensimmäisenä on peliraportteja. Mitä peliä me pelattiin, miten me pelattiin, miten peli eteni. Tämmöisiä löytyy aika paljon. Oliko se hauskaa? Varsinkin larppipuolella tämä peliraportointi on se tyypillisin asia, mitä larpeista kuulee. Hyvin vähän mitään blogauksia näkee muusta kuin raporttipuolesta. Eli tällainen tämä peli oli, tältä tuntui. Se on hiljaksi muuttumassa, mutta se on pitkälti ollut vain niin peliraportointia. Joo. Sitten vastaavasti on tämmöistä peliuutisointia jonkin verran. Tulee joku uusi peli, ihmiset kirjoittaa siitä, että hei, kuulin muuten DD Nextistä, kirjoitan siitä jotain. Kommentoidaan sitä, että no DD Nextissä just muuttivat uutetaan sääntöjä, niin mun mielestä tämä ei ole hyvä idea. Joo. Tämä on sellainen asia, joka nyt on ehkä hieman enemmän siirtynyt Facebookiin ja muuhun nopeampaan sosiaaliseen mediaan. Eli jos me ajatellaan blogeja tällaisena vähän hitaampana sosiaalisena mediana, niin siellä uutisointi alkaa olemaan ehkä mun mielestä vähän mennyttä. Totta sekin. Siihen kantaa ottaminen on kuitenkin tavallaan jäänyt sinne. Vastaavasti sitten tämmöinen roolipelien teoriointi ja pelitaidosta puhuminen on myös kohtuu yleinen aihe. Sitä harrastetaan paljon enemmän semmoisen niin kuin muutenkin akateemisten ihmisten toimesta. Kirjoittavat niin kuin omia havaintojaan siitä, että miten pelaaminen voisi olla parempaa tai miten he voisivat tehdä asioita toisin. Vastaavasti sitten moni tämmöinen vähän vähemmän akateeminen sitten saattaa kirjoittaa siitä, että mikä on hänen näkemyksensä siitä, että mikä on hyvä pelinjohtamistyyli. Niin tätä näkee myös paljon pelisuunnittelijoilta, eli he kirjoittaa omia teoreettisia ideoita tai tällaista peliä mä haluan tehdä ja muuta. Kyllä. Sitten neljäntenä kohtana on tämmöinen omien kampanjaideoiden ja muiden ideoiden esittely. Ja tähän liittyen sitten vastaavasti nuo talon säännöt, että joku keksii, että hei, entä jos Call of Cthulhussa olisikin osumapaikat? Mä tein tämmöisen osumapaikkasäännön, kirjoitan sen ja jaan sen muille. Koska, no jos mä tein tämmöisen jutun, niin miksi mä en jakaisi sitä muille, koska ne saattaa saada sitä jotain hyötyä. Vastaavasti jos on joku hieno kampanjaidea, hei meillä oli tämmöinen peli, me ette pelattiin sitä näin, jos te haluatte käyttää mun kirjoittamia NPC-hahmoja tai mun kirjoittamia muita asioita, niin tässä näitä on. Käyttäkää näitä. Yes, ja sitten viimeisenä vielä tapahtumaraportointi, eli jo voidaan näkee sitä, että
kirjoittaa ihmiset myös esim. Vaikka Ropegonista tai sitä Marakonista, millaista siellä oli, mitä siellä tehtiin. Eli se on sitten enemmän sitä päiväkirjahenkistä, ainakin toistaiseksi, kuin niin kuin ihan journalismia. Kyllä. Sitten puhun hieman tuota roolipelitiedotuksesta. Koposen Sami ja Tuomisen Eeron alun perin kokoon kyhäämä roolipelit.wordpress.fi. Ja alkuperäinen ajatus heille ilmeisesti oli se, että siitä tulisi tämmöinen hopeskinen kotisivu. Tavoitteena kerätä sinne yleistietoa peliharrastuksesta. Että sen lisäksi, että se toimii tämmöisenä niin kuin tiedottamisena, niin kuin nimensä mukaisesti se on tiedotus, niin myös, että se tavallaan kerää semmoista perustietoa, artikkeleita siitä, mitä on roolipelaaminen. Ja vastaavasti yksi merkittävimpiä juttuja, mihin eli roolipelitiedotus on mun mielestä vaikuttanut skenessä, on se, että se listaa blogosfääriä, missä tällä hetkellä on 46 voimassa olevaa blogia ja 14 blogia, jotka on edelleen netissä, mutta niitä ei aktiivisesti enää päivitetä. Ja tämä on päivitetty viimeksi 11.7. tätä vuotta. Sinällään, että roolipelitiedotuksella on varsinkin mun mielestä hyvin voimakkaasti järkevät tavoitteet. Tietty haaste on tuossa yleistiedossa roolipeliharrastuksessa tai kotisivun muodostamisessa on se, että mistä tahansa harrastuksessa näitä tahoja, jotka pyrkii keräämään sen harrastuksen kotisivun, on noin harrastajien määrä kertaa 2 kappaletta. Tässä on tunne ainakin, joka toinen harrastaja haluaa tehdä sivun, joka on tämän harrastuksen kotisivu. Mutta tosissaan roolipelitiedotus on varmasti tiedotuspuolella ja sitten täällä just blogosfääripuolella kunnostautunut ja ihan järkevä aloitussivu ihmisille, joka haluaa tutustua, millaista on sellainen roolipeli, blogaaminen ja muu. Kyllä. Vastaavasti sitten siellä on nyt viime aikoina ollut paljon myös nimenomaan uutisointia, paljon tämmöisiä lyhyitä pikapäivityksiä siitä, että Ropegonissa on joku kunniavieras tai mitä uusia julkaisuja on tullut, niin ne on listattu sinne aika nopeasti ja kivasti näkyviin, että on edes jonkinnäköinen tämmöinen yleinen tiedotuskanava, että jos jotain seurataan, niin sitten sieltä saa jotain. Mä itse olen kauheasti tykännyt tästä ajatuksesta, vaikka se toteutus välillä on vähän se, että kun sen yhden tai kahden henkilön harteilla, niin sit se ei oikeasti ole lähtenyt lentämään. Niin tavallaan, vaikka siinä tommonen niin kuin ropeskinen kotisivuajattelussa onkin ehkä vähän semmoinen, se ei ole huono ajatus, se on vaan lähinnä se, että kaikki haluaa tehdä sen niin itse. Kyllä. Se on ehkä kunnianhimoinen, oli se mitä mä hain. Kunnianhimoinen on se ajatus, joo. Ja kyllä on niin kuin erittäin hyvä niin kuin siihen tavoitteen niin kuin hankaluutta nähtynä, niin kunnioitettava saavutus. Kyllä. Ja siksi mä ajattelin ottaa hieman tilastoja siitä, että jos on 2009 tosiaan perustettu, muistaakseni joskus lokakuun aikoihin, niin näyttökertoja on kuitenkin yli 28 000. Se on kohtuuhyvin. Ja viestejäkin siellä on yli 150, eli nimenomaan näitä uutisointeja ja pikaisia tiedotteita. Ja näihin sitten kommentteja on tullut noin 300. En rupea nyt arvioimaan niitä kommentteja ja viestejä sen koommin, mutta mietin sitten itse, että mitkä on ne artikkelit, mitä ihmiset lukee siellä. Ja kuten tuosta kuvasta huomaa, niin blogosfäärissä on niin kuin tämmöinen reilu 2500, reilu 2600 käyntiä, jossa ihmiset ovat niin kuin yrittäneet etsiä jotain ja sitten yleensä päätyy sinne ja sitä kautta sitten löytää sen niin kuin muun tiedon, muut blogit ja niin edelleen. Että se blogosfäärin tekemä, tai siis se merkitys on kohtuu suuri, kun ottaa huomioon, että miten paljon sitä käytetään. Verrattuna esimerkiksi noihin muihin suomenkielisistä roolipeleistä, siellä on myös sellainen listaus, ja siellä on käynyt alle puolet tuosta kävijämäärästä. Ja kyllä niin kuin ihmiset, jotka olettaa tietävänsä jotain Suomen roolipeliskenestä, niin ne skippaa sen, mutta blogosfääri, se keräys siitä, että mistä ihmiset muut puhuu, niin sitä käytetään paljon enemmän. Ja siinä mielessä tämä on merkittävä saitti, jos te itse mietitte, mitä haluatte ottaa tiedotteita tai muuta, niin Google lyö tämän lähes ensimmäisenä aina, kun kysytään roolipeleistä jotakin, eli tämä on hyvin korkealla Google-rankingissa, joten niin kuin tämä on myös löytymisen kannalta hyvä sivusto. Kyllä. Sitten tosiaan siellä on muutama muu artikkeli, minkä pistin tuohon, mitä on roolipelaaminen, jotain roolipelimateriaalista ylipäätään, ja sitten listattu jotain ilmaisia roolipelejä, niin niissä on huomattavan pieni käyntiprosentti, tai siis käyntimäärä verrattuna tuohon blogosfääriin. Tämä on sellainen yleinen näiden roolipelikulttuurin kottisivujen ominaisuus, että se on ilmaista roolipelien lisämateriaalia. Ja nämä on ne, jotka katsoo sieltä verkosta säännöllisesti. Ei välttämättä roolipelitiedotuksen puolella, mutta monessa muussa sivustossa on löytyy. Kyllä. Niitä on kuitenkin ihan kiva olla olemassa, mutta sitten ihmiset jostain syystä ei käytä niitä.
Mutta sitten mietittiin, että mitä tästä niin kuin roolipelitiedotuksen statistiikasta ja muusta voidaan päätellä. Niin nimenomaan se, että siellä perusinfolla on kuitenkin edelleen kohtuu suuri merkitys. Ja nimenomaan tuollaisella niin kuin harrastuksen aloittamisen tukemiselle, että niitä kävijöitä kuitenkin siellä on. Että ihmisiä kiinnostaa se, että miten mä voin aloittaa pelaamaan roolipelejä. Miten, jos mua kiinnostaa harrastus niin kuin muuten. Tai sitten vastaavasti, jos on, ei ole itsellä kiinnostusta, mutta on vaikka vanhempi, jota kiinnostaa roolipelaamiset, koska lapset alkaa harrastaa, niin sitten on joku semmoinen yleisinfo siitä, että mikä tämä harrastus on. Vastaavasti se, että siellä on listattu suomalaiset roolipelit, niin se on mun mielestä aika iso plussa meidän skenelle, että joku voi yhdellä isolla silmäyksellä katsoa, että minkälaisia roolipelejä Suomessa on ylipäätään tehty. Plus sitten tuosta blogosfäärin hyödyllisyydestä, niin kuin äsken mainitsin, niin se, että ne on listattu yhteen paikkaan, niin helpottaa uusiin blogeihin tutustumista. Tämmöinen aggregointi, eli tiedon kerääminen, on hyvin. Joo, ja mun mielestä tämä viimeinen on ehkä se kaikista arvokkain, että ainakin roolipelitiedotuksessa mun tulkinnan mukaan nimenomaan se ajantasaiset uutiset ja tiedotustoiminta on se, mikä on yleisöä kiinnostavaa materiaalia ja sellaista materiaalia, joka on arvokasta siellä. Ne artikkelit, joo, mä oon aika samaa mieltä tämän sun quotein kanssa, että yksittäiset artikkelit on läheskään niin merkittäviä kuin se määrä, että siellä on se tiedotus, että se tiedotus menee jonnekin. Kyllä, ja niin kun, kyllä ajankohtaiset uutiset ja tiedotustoiminta kiinnostaa, mutta se on ajankohtaista. Se menee siellä virrassa, se ei ole enää uutinen sen viikon jälkeen. Kun se on jo uutisointu siellä, niin ihmiset ei enää lue sitä. Se hyvin pitkälti katoaa. Noihin lukumääriin myös liittyy se, että jos sen pystyy siitä niin kuin fiidistä lukemaan suoraan sen, että mitä siinä sisältö siinä itse artikkelissa, niin sitä ihmiset klikkaa sitä artikkelia ja lue sitä. Jos se on sellainen hyvin tiedotun muotoinen, mahtuu kahteen palstaan, niin sitä artikkeli itsessään ei tarvitse lukea, että saat sen tiedon siinä yleislistauksessa. Ja rehellisesti tämän kyseisen blogin lukijana, niin jos te laitatte jotain tiedotteita, että niin laittakaa sen niin, että klikata sitä auki. Koska tiedotte on paras just silloin, kun mä voin lukea sen. Hei, tästä on kysymys, tästä mä oon kiinnostunut. Se ei näy valitettavasti äskeisessä mittareissa, mutta se on tosi arvokas tieto, jotka lukee sitä fiidiä. Kyllä. Ja tämä osittain ehkä selittää sen, minkä takia miten luetaan niin vähän. Sitten näin yleisesti ottaen roolipeliblogien merkityksestä ja siitä, että minkä takia ne on tärkeitä meidän skenelle. Nimenomaan se, että pelaajat voi jakaa niitä omia ajatuksiaan. Ihmiset voi kertoa niitä play-raportteja ja kertoa niitä omista pelityyleistä. Ja se, että meillä on tämmöinen vuorovaikutus siinä, että tavalliset pelaajat, tavalliset harrastajat voi kertoa niitä omia ajatuksia ja muuta. Niin se tavallaan on se meidän koko roolipeliskene sitten siellä. Vastaavasti sitten hyppään ehkä vähän tuon kakkoskohan yli, niin se tavallaan liittyy tuohon pirstalaisen roolipeliskenen yhtenäistämiseen siinä mielessä, että kun meillä on paljon harrastajia ympäri Suomen, niin sitten kun meillä on yksi blogaaja täällä ja toinen blogaaja täällä ja kolmas tuolla, jotka puhuu vaikka samasta aiheesta, niin sitten tavallaan kun lukee niitä kolmea, niin saa jonkinlaisen kuvan siitä, että mitä täällä tapahtuu. Tämä sama näkyy aikanaan sellaisessa LARP-kalenterisivustossa, jonne ihmiset rupesivat laittamaan myös ihan niiden omia suljettuja pelejä sen takia, että kaikki näkee, että pelejä järjestetään. Kaikki tietää, että tänä viikonloppuna vaikka kolme suljettua peliä, älkää järjestäkö avoin peli tänne, koska teidän pelaajista osa on näissä meidän suljetuspeleissä. Eli yksi tärkeä asia, mikä mun mielestä näissä blogeissa näkyy, on se, että mitä enemmän me saadaan sinne tavallaan materiaalia tai sitä momenttia, me saadaan myös näkyvyyttä sille, että tämä skene on olemassa ja elää. Ihmiset innostuu siitä enemmän muutenkin kuin kaverinsa kanssa kotona. Kyllä. Sitten tuo keskimmäinen kohta nimenomaan siitä, että jos meillä on pieniä projekteja ja kirjoitetaan sitä blogia, niin se saattaa olla enemmän näkyvyyttä kuin se, että mä puhun siitä jossain kaveripiirissä, vaikka puhuisinkin Facebookissa. Niin blogien hienous on se, että kun voi kuka tahansa löytää ja se tavallaan jää sinne säilyviin, niin sitten tämmöiset pienet projektit saattaa ajan myötä löytyä sieltä, vaikka olisi kuinka jäänyt keskeneräiseksi. Eli tämä on just se jako siihen nopeeseen ja hitaaseen uutisointiin. Eli Facebook on oikein hyvä, kun se tieto halutaan nyt. Ja sitten jos me halutaan, että se tieto on puolen vuoden päästä joku vahingossa löytää, niin Facebook sitä ei kyllä todennäköisesti löydä. Jep. Ja nimenomaan tämmöiset pöytälaatikkoroolipelit ja vastaavasti talon säännöt, että jos niitä kirjoittelee, niin blogit on mitä hienoin paikka kirjoittaa niitä ylös. Sitten päästään tähän logiin. Eli mistä on kysymys? Joo, otetaan seuraava kaava suoraan. Se varmaan sanotaan jotain toivottavasta aiheesta. Yes. Eli logi on tällainen suomalaisen roolipelaamisen, ei ehkä niin
sanoisin, virallinen, mutta kiinnostava kanava. Eli viime vuonna Ropeconissa muutama ihminen sai tuossa naapuriravintolassa sen idean, että meidän kaikkien omat henkkoht roolipeliblogit on tosi kiinnostavia. Ja kun me blogataan siellä jotakin, niin sen tulee 5 henkeä lukemaan sen. Tai muutaman paikalla on 8, joka on aika paljon verrattuna mun omaan, jolla oli 5. Siis prosentuaalisesti. Ja kertoo, että oli 20. Joten idea olisi, että mitä jos meillä olisikin omien blogiemme ihan yhteinen kanava, sellainen paikka, jossa kun kaikki laitetaan sinne, niin ihmiset tietää, että ne löytäisi sen. Ja erotuksen tässäkin siihen tiedotukseen, että se nimenomaan ei olisi tiedotuksellista sisältöä, vaan se olisi sellaista, niin kuin sinne voisi laittaa sitä omaa visiota. Hei, täältä musta tuntuu, tällainen tämä mun juttu oli. Sitä pohtiessa joku ja sitten se idea, miten se toiminta olisikin säännöllistä. Meillä olisi siellä toimitus, siellä olisi joku porukka, joka kerää sen kasaa. Entäs vierailujen artikkelit? Eli hyvin voimakkaasti lähdettiin henkilökohtaisen blogin sijaan. Se vähän niin kuin journaliin, vähän niin kuin esimerkiksi se roolipelaa lehteen. Ja sitten lähdettiin sit ideasta, että jos vaan pystytään pystyyn ja katsotaan, että ihmiset rupeaa kirjoittaa. Ja näin ilmeisesti kävi. Blogi on ollut nyt noin vuoden ajan pystyssä, koskaan saako varmaan syyskuussa oikeasti. Syyskuu varmaan se näkyy tuossa graafissa, jossa on pienellä. Joo, no 9 on puolessa välissä aika lähellä. Ja se on sisältänyt pitkälti roolipeliaiheista tästä Lifestyle Journal-materiaalia. Me ollaan todettu siellä, että rooliteksteissä yleensäkin niin tiedotusasiat toimii, tai blogeissa tiedotusasiat ei selkeästi toimi. Mä oon tuohon graafiin ottanut 2 asiaa, jotka ei toimi. Joulukuu ei toimi ja kesäkuu ei toimi. Siksi, että joulukuussa ihmisillä on ihan muuta asiaa mielessä kuin roolipelit. Esimerkiksi joululahjat, ovat skidit, vanhemmat, joku sellainen. Ja sama asia koskee tiettyä kesäaikaa. Mutta me ollaan todettu, että mielipiteet toimii tosi hyvin, kokemukset toimii tosi hyvin, arvostelut toimii tosi hyvin ja skeneartikkelit toimii tosi hyvin. Ja me tullaan siihen, mitä se logista oikeasti löytyy, niin Jukka Särkijärvi on kirjoittanut sarjaa kuin 100 hyvää kirjaa, osa 2, niin 100 hyvää kirjaa sarjaa, jossa hän käsittelee roolipeliskeneen liittyvää tai roolipeleihin liittyvää kirjallisuutta. Se on ollut ihan hypersuosittu, niitä on enemmänkin niitä itse asiassa tuossa top 5 kuin 1, niitä Jukan artikkeleja. Ja se on hyvä esimerkki siitä, mitä voi roolipelimedia olla. Joku on lukenut kasan roopeteoksia tai roolipelikirjaa ja se on sille, että hei, tätä mä oon mieltä näistä, nämä on ihan hirveätä kuraa tai nämä on ihan timanttia. Ja siinä on just henkilökohtaisuutta mukana. Meillä on jonkun verran ollut siellä LARP-arvostoita, LARP-raportteja. Ja niistä se Monitor Celestia, joka oli Battlestar Galactica LARP, on aivan älyttömän suosittu ollut. Ei pelkästään siksi, että no, ne jotka tietää, mikä Monitor Celestia oli, niin se oli todella hieno LARP. Se oli sukellusveneessä. Siellä oli ihmisillä, ei korjaa laivassa. Se edelleen samojen henkien järjestelmä oli sukellus. Mutta tämä oli se laivassa. Siis sotalaivassa sisällä, jos ihmisillä oli Battlestar Galactica-henkeen tehdyt vaatteet, siellä oli toimiva tietoverkko, siellä oli laitteet, se oli se koko homma, ja se oli aika näyttävä peli. Vastaavalla tavalla moni muu näyttävän tai kiinnostavan LARPin peliraportti on ollut saanut tosi isot osumat siellä. Skeni-artikkeli on siksi, että Eloriasta, eli tällaista ruotsinkielisestä roolipeli- tai LARP-järjestöstä kirjoittu artikkeli on ollut tosi suosittu, huolimatta siitä, että se ei ollut suomenkielinen, tai osa siitä on ollut suomenkieleksi. Ja samalla tavalla Helsingin roolipelitehdasta käsittelevä artikkeli on tosi kiinnostava, eli ihmiset on selkeästi kiinnostuneet skeneen liittyvistä asioista ja haluaa lukea niistä. Ja sitten Laksin Antin erään pelisuunnittelijan tarina, joka on just sitä, mitä me alussa puhuttiin, se on henkilökohtaista omia kokemuksia, mikä mua kiinnostaa, mikä toimii. Se on ollut tosi suosittu. Ja mä uskon, että se liittyy just siihen, että no totta kai sä oot kiinnostava, mutta siis... En tiennyt siitä, mutta ehkä tuo aihe on kiinnostava. On, siis kaikki ne sun blogaukset on meidän niin kuin top 30. Ja niistä osa on top 5, että siis ne on oikeasti tosi kiinnostavia ihmisten mielestä jostain syystä. Ehkä sä oot kiinnostava ihminen tai sitten tekstit on kiinnostavia. Tai sitten mä oon masinoinut Facebookissa, mutta... Se on mahdollista. Se on joku bottinetti, joka huutaa sinne hittejä ympäri maapalloa. Mutta me ollaan myös huomattu, että kun Loki on selkeästi sanonut olevansa suomenkielinen, suomalainen media,
joka puhuu, haluaa puhua tällaista lifestyle-artikkeleista, niin tietyt asiat ei logis ole toiminut. Englanti ei ole toiminut. Ulkomaankieliset artikkelit ei ole toiminut. Toisto, eli uudelleen julkaisut, vaikka se olisi englanninkielinen artikkeli, kun me ollaan käännetty, tai sama aihe, kun jos joku on kirjoittanut englanninkielisessä roolipeliblogosfäärissä, se ei saa osumia. Koska ihmiset on jo lukeneet siitä artikkeleista. Kun me tehdään tästä hidasta mediaa tai ei niin nopeaa mediaa kuin Facebook, niin sellainen ei toimi, että me tavallaan uudelleen lämmitellään vanhaa aihetta. Ja ulkomaat ei toimi, mutta mä luulen, että se liittyy enemmän siihen, että niistä puhutaan jo siellä englanninkielisessä mediassa. Ja meillä suomalaisilla, me osataan englantia aika hyvin, ihmiset on tutustunut siihen englanninkieliseen mediaan. Yes. Joo. Mä olen itse tosiaan lähtenyt logiin mukaan silleen, että viime syksynä Vili otti silleen, että hei, haluatko kirjoittaa meidän uuteen tämmöiseen blogikollektiiviin? Että no kirjoitan blogeja, no okei, voimme lähteä. Suurin osa on lähtenyt siihen mukaan sillä tavoin. Ja tosiaan tällä hetkellä meillä on noin 200 kävijää viikossa. Nyt tuossa on hassu kirjoitus. 200 kävijää siis per artikkeli ja noin 19 000 näyttökertaa. Nämä ei ole vertailukelpoisia siis äskeisen roolipelitiedotukseen, koska nämä on yksilöityjä näyttökertoja ja yksilöityjä kävijöitä. Eli vastaavalla tavalla laskettuna sillä on noin 30 000 näyttökertaa ja muuta, mutta nämä on siis toisella tavalla laskettuna. Aivan. Mitä mä olen itse ollut mieltä logista, niin vaikka mä olen blogannut kauheasti eri muihin omiin henkilökohtaisiin blogeihin ja muuhun, niin se, että miten tämä on vähän tällainen niin kuin toimitettu blogialusta, tavallaan niin kuin sanotaan suomalaisen roolipelilehden jatke, tai kun meiltä puuttuu tällä hetkellä tämmöinen roolipelijulkaisu, niin logi tekee sitä, mitä esimerkiksi roolipelilehti teki paperilta. Tosin huomattavasti vähemmän professionaalisesti toimitettuna, eli logissa tuossa on toimitus, mutta toimitus on hyvin sellainen niin kuin kevyt. Joo. Nimimerkillä siellä sattuu aina välillä jotain nimikömmähdyksiä. Mahdollisesti. Joo. Oliko minulla lisää tästä? Oliko minulla yksi kaula? Ei. Puhutaan, no palataan vähäksi aikaa logiin. Siitä on kiva puhua. Joo. Sen lisäksi, että mä olen itse kirjoittanut näitä jotain pelisuunnittelijan tarinoita, niin mä olen pitänyt oikeastaan aika lailla näitä samoja täällä mainittuja asioita mielenkiintoisena. Kyllä niin kuin tämmöiset artikkelit on ihan kivoja katsoa, että okei, mitä muualla tapahtuu, joku larppi, jos en itse ollut, niin ehkä mä skimmaan sen läpi, katson, että okei, no tää oli ihan mielenkiintoinen, tästä saatan ehkä lukea joskus toista. Mutta sitten heti, kun se on henkilökohtainen, niin se kiinnostaa. Esimerkiksi nuo Jukan sarjat, niin mä en ole lukenut varmaan yhtään niistä kirjoista, mitä se on tähän mennessä arvostellut, mutta sitä on kiva katsoa, kun joku sanoo, että okei, tämä ei ollut hyvä ja miksi tämä ei ollut hyvä. Sitten siitä saa sen henkilökohtaisen kokemuksen, että okei, mä voin samastua nyt tähän, vaikka mä en tiedä yhtään, mistä se puhuu. Mutta se, että kun se on henkilökohtainen, niin se kiinnostaa. Ja mä olen ehdottomasti samaa mieltä tässä mainitun tuon ulkomaan, mistä sanoit aiemmin, niin nimenomaan se, että no okei, no jos kirjoitetaan jostain ulkomaan tapahtuvasta jutusta, niin miten se liittyy suomalaiseen roolipeliskeneen? Tavallaanhan se niin kuin välillisesti liittyykin, mutta jos halutaan puhua suomalaisille suomalaisesta roolipeliskenestä, koska kukaan muu ei siitä puhu, niin siihen pitäisi mun mielestä keskittyä enemmän. Ja tosissaan sekä toi Helsingin roolipelitehdas että Iloria näyttää tiettyä asiaa, joka mua kiinnostaa. Ne on käsittelyn aiheita, joista mä tavallaan olen kiinnostunut, mutta mä en ole vielä tiennyt hirveästi. Mä voin kysyä mun kavereilta kahvilassa, mutta mä voin toisaalta lukea niistä myös esimerkiksi bussimatkalla töihin kännykästä, joka on tietysti paljon helpompaa, koska se ei sotke mun normaalia aikataulua. Ja mä puhun kaverin kanssa kahvilla jostain kivasta. Nimenomaan. Minkä mä olen itse kokenut ongelmalliseksi logissa, on ollut vähän niin kuin se, että vaikka itse on pyrkinyt semmoiseen niin kuin yksi artikkeli kuukaudessa julkaisutahtiin, niin välillä tuntuu siltä, että sillä ei kauheasti tapahdu silleen. Niin on hankala keksiä niin kuin puheenaiheita, ja varsinkin kun kirjoittajakunta on semmoinen toistaiseksi kohtuu pieni, niin sitten aina välillä on silleen, että kuka kirjoittaa seuraavaksi kuukaudeksi meille jonkun aiheen. Mutta tämä on oikeastaan kaikkien julkaisujen haaste, eli se ei sinällään. Mihin tahansa julkaisuun, mitä tehdään, liittyy kaksi haastetta. Materiaali on aina liian vähän, siihen ei tehdä riittävästi töitä. Joo, se on ehdottomasti kyllä totta. Ja materiaali on aina ihan liikaa, ja ihmiset postaa ihan liikaa asioita. Nämä on kaksi asiaa, kaksi haastetta. Niitä on aina liikaa ja liian vähän. Tai oikeasti sä voit valita, kumman sä just nyt huomasit. Mutta nämä on ne kaksi haastetta, jotka on yhtä aikaa päällä. Eli kun varsinkin tehdään vapaaehtoistöillä näitä asioita, niin ihmisten
tekotahti liittyy siihen, että koskaan näitä inspaa asiat, koskaan mulla on fiilis, että mä haluan kirjoittaa. Joten niitä artikkeleja on kädessä joko kuukaudessa niin, että kun meillä on maanantaisen ja torstaisen, eikö se ole, julkaisut, niin artikkeleja on kuukaudessa 20 tai 3. Ja tämä on niin kuin se aina se fakta. Joten, ja useat niistä on vielä suht ajankohtaisia tietyllä tavoin, että ne halutaan tiettyä aikaan tätä muuta, vaikka ne ei olekaan niin kuin suoraan ajankohtaisia, ne halutaan tiettyyn vuoden aikaan niin, tai tiettyyn kuukauteen. Niin tästä seuraa se, että meidän päätoimittajalla on niin kuin jatkuvasti huoli joko siitä, että kaikki slotit on täynnä, tai slotteja ei saada millään täytettyä. Ja tietysti jokainen muistaa vaan toisen näistä. Toisille on se fiilis, että ei koskaan riittävästi matskua, ja toisille on koko ajan se fiilis, että en mä nyt viitti laittaa mitään, kun tämä on koko ajan täynnä. Ja nämä molemmat ongelmat on samaan aikaan käynnissä. Ja tämä on, mä luulen, että monen muunkin vastaavan median haaste. Joo, tuossa kieltämättä on se, että kun itse tosiaan pyrin siihen, että saisin sen yhden julkaisun per kuukausi, ja monta kertaa tuli semmoinen, että okei, no kaikki julkaisupäivät tälle kuulle on varattu, ensi kuulle taas sitten ei ole yhtään mitään. Ja sitten jos yrittää tämmöiseen niin kuin jatkuvaan kuukausittaiseen julkaisutahtiin, niin pitäisi olla itse aktiivisempi siinä, että valkkaa ne tietyt julkaisupäivät. Mutta sitten kun oma kirjoitustahti ei pysty siihen, että pystyisin joka kuukauden viimeinen torstai julkaisemaan, niin... Tilanne olisi tietysti eri, jos olisi ihmiset tekee ammatikseen tätä, eli päivätöissä, mutta mä tietysti toivon, että Suomen rojopeskeinen kasvaa niin isoksi, että sellainen tilanne tulee, mutta se ei ainakaan toistaiseksi ole sellainen. Jep. Mutta nämä samat ongelmat tuli tosiaan itsellä vastaan silloin, kun olin vähän aikaa toimittajan töissä, niin jotenkin hauska seurata nyt, että puhutaan kuitenkin blogista. Ja sitten siinä on samoja käytännön ongelmia kuin ihan oikean lehden toimituksessa, niin siitä huomaa, että miten lehtimäinen tämä blogi on sitten loppujen lopuksi. Joo, ja sellainen tosissaan, mikä me ollaan huomattu, että toimii ehdottoman hyvin on säännölliset julkaisupäivät, tai se, että se julkaisutoiminta toimii koko ajan. Aluksi blogissa oli tilanne, että tällainen alaspäivän käppyrä, niin ne oli vähän epäsäännöllisiä, ja kun se korjattiin se säännöllisyys, niin se parani tai muuttui suht tasaiseksi se liikenne siellä sen jälkeen. Voisi lukien tai kesätaukoilma ilmoitetulla tauolla tämän perusteella. Eli siellä tosissaan tietyt kuukaudet on aika sellaisia, että ihmiset lukee, jos lukee. Ja ainakin mä haluan mieluummin istua rannalla, kun kirjoittaa johonkin blogiin. Joo, nimenomaan, että voidaan ottaa kesätauko myös ne kirjoittajat miettiä sitten syksyksi jotain lisää. Siellä yleisössä on kysymys. Annatko vaikka mikkiä sieltä? Haluan vain painottaa, että säännöllisyys on hyväksi sekä lukijalle että kirjoittajalle, koska kirjoittajan on pakko potkia itseään takamukseen, että tekee asioita, ja lukijalle tulee mieleen, että ai niin, siellä voisi olla jotain uuttakin sisältöä. Hyvin totta. Jees, samaa mieltä. Kyllä, ehdottomasti minäkin. Ollaanko me nyt puhuttu logista tarpeeksi? Joo, sano. Mä haluaisin kuulla teiltä, kun te olette nyt nähneet vajaan vuoden verran, että miten tämä logi toimii, että mihin suuntaan te haluaisitte, että se kehittyisi, että mitä sinne tulisi lisää tai minkälaisia artikkeleita te haluaisitte, että sinne tulisi? No Henkko, mä haluaisin kuulla, millaista on Kryon toiminta tai millaista on Tyrmän toiminta. Ja mitä siellä tapahtuu siellä Turussa tai Oulussa tai Jyväskylässä. Se olisi musta ihan superkiinnostavaa. Ja tämä graafi kertoo, että se on jonkun muunkin mielestä tosi kiinnostavaa, koska mulla ei mitään bottinet, joka huutaa sen 200 tai 400 hittiä. Että ihmisiä, jotka on kiinnostunut siitä, että millaista on Elorian toiminta. Joo, se on kyllä erittäin hyvä pointti. Että nimenomaan saada sitä, voidaan sanoa, niin kuin skenen näkyvyyttä. Kuten tuossa aiemmin sanoin, että mikä on tämmöisen niin kuin roolipeli-blogaamisen hienous, on se, että saadaan ihmisiltä niin kuin mielipiteitä. Niin sitten jos saataisiin jotain ulkopuolisia blogaajia kommentoimaan niiden niin kuin paikallistoimintaa, paikallispelejä, miten esimerkiksi no, Tampereella pelataan, Turussa pelataan, Oulussa pelataan, minkälaisia pelejä ne järkkää. Se voi mun mielestä olla ihan hyvin myös niin kuin järjestäytyneen pelitoiminnan ulkopuolistakin. Mutta olisi ihan hyvä saada ehkä jopa tämmöinen juttusarja, Oulun roolipelaajat kertovat. Sen tyylisesti jo. Toinen asia, mitä mä mielelläni itse näkisin, mä en tiedä kuinka suosittua se on, että joku kertoisi, millaista oli pelata Myrskyn sankareita, millaisia oli pelata Vihan lapsia. Eihän uusia suomalaisia roolipelijulkaisuja olisi kiva kuulla, mitä ihmiset on niistä mieltä. Oliko Lännenmaat hyvä roolipelinä? Musta. Ja mieluummin just niin päin, että me kokeiltiin, näin se toimi meille. Tämä ei ehkä ollut hyvä idea.
Joo, tuo on kyllä erittäin hyvä pointti, varsinkin tälleen itse roolipelijulkaisena. Mielelläni aina kuulisin siitä, että miten ihmiset pelaa pelejä, joita mä oon tehnyt, tai miten ihmiset ei pelaa pelejä, mitä mä oon tehnyt, mistä ne on tykännyt, mistä ei. Ja sitten on tosi hankala pyytämällä pyytää, mutta tietenkin olisi ihan kiva nähdä. Ja näistä tosissaan ainakin nykyisen tämän vuoden jälkeen meidän kokemus ja aikaisempi tietysti semitutkittu tieto tai tutkittu tieto blogeista kertoo sen, että jos te haluatte kirjoittaa tästä tekstiä, niin älkää kirjoittako sitä sanomalehteen, kirjoittakaa se blogiin. Eli musta tuntuu, tai meistä tämä vaikutti tältä. Musta tämä on ihan sikatyhmä idea. Eli saa olla värikäs, saa kertoa miltä tuntuu ja henkilökohtaiset mielipiteet ja kokemukset. Yes, se on se, mikä myy blogeissa. Se on se, mitä ihmiset haluaa lukea. Ja internetissä me kaikki näytetään tyhmiltä. Se on vaan valitettavasti niin. Siellä on aina joku. Se on niin monta ihmistä. Siellä on joku, jonka mielestä me kirjoitetaan tyhmästä, kuulostaan tyhmältä, ollaan ahdistavia. Niin vaan käy. Eli olkaa rehelliset omi itseänne, koska se on myös sellainen, mitä ihmiset arvostaa. Se on ehdottomasti totta. Vastasko tämä siihen kysymykseen? Jukka, vastaako tähän sun kysymykseen? Hienoa. Meillä on myöhemmin vähän lisää aikaa kysymyksille, mutta mennään nyt toistaiseksi vähän eteenpäin. Mikä on Suomen roolipeliskeneen kirkas tulevaisuus? Toivotaan, että se ei ihan tältä näytä, mutta Supernovat on kirkkaampia. Joo. Listasin tähän tämmöisiä asioita, että kun meillä on nyt keskustelu siirtynyt jo nettiin, niin mitä seuraavaksi? Niin entäs tapahtumiin voisi osallistua etänä? Tässä nyt tämäkin videoidaan tämä kyseinen. Joo, ollaan vähän historiasta meidän Kalvon kanssa, mutta joo. Ei striimata ja todennäköisesti editoidaan vielä tässä välissä, mutta musta ainakin on tosi siistiä, että me videoidaan näitä asioita. Jos me saataisiin se, että joku vielä kommentoi niitä videoita, esim. Tätä videota, niin se olisi ihan supersiistiä. Eli toivon siis tosiaan, että skene siirtyy siihen suuntaan. Eli jos joku kommentoi tätä videota, niin sanokaa, onko se oikeasti hyvä idea vai ei. Älkääkä laittako tyhmiä linkkejä huonoihin YouTube-videoihin siihen alle, paitsi jos mä haluan nähdä ne töissä. Joo, mutta jos TED Talksit ei ole tuttu, niin se on tämmöinen alun perin Amerikasta liikkeelle lähtenyt konferenssi, missä on ammattilaispuhujat, ja se on sitten siirtynyt suoraan niin kuin verkkoon sille, niillä on oma nettisivu, ja sieltä sitten kuka tahansa pystyy katsomaan niiden ammattilaisten lyhyitä puhevideoita, missä he kerrovat pienen luennon jostain aiheesta. Ja mun mielestä se on ollut tosi mielenkiintoista, koska aiemmin sinne on pitänyt maksaa, tai voi sinne vieläkin mennä paikan päälle. Pitää maksaa isoja maksuja ensinnäkin, että pääsee sinne paikan päälle maksaa sitä konferenssimaksusta, mutta nyt ne on tuonut sen suoraan niin kuin kaikille käyttäjille. Ja se on herättänyt kauheasti mielenkiintoa, ja ihmiset keskustelee näistä TED-talkeista, niin musta olisi tosi siistiä, jos niin kuin Suomen roolipelissä kävisi vähän sama juttu. Robeconissa puhuu joku tyyppi jostain aiheesta, se pistetään nettiin. Ihmiset katsoo sen, kommentoi sitä, jakaa eteenpäin, sitten herättää enemmän keskustelua. Vastaavasti sitten tuo sosiaalisen median hyödyntäminen. Vaikka ei tarvitse olla edes niin kuin tommonen etäluento, mutta se, että joku lähettää Twitterissä kysymyksen. Suomalaiset on tosi ujoja kysymään mitään. Tai Facebookissa, kun ollaan Suomessa. Se on totta. Tai sitten G-plussassa, kun ollaan nörttejä. Joo. Mutta tällä esimerkin luonnollisesti, että on joku tämmöinen, että hei, mitä muilta olette tälleen. Sitten se ponkaisee tuonne feediin ja sitten vastataan kysymykseen. Tämmöisiä on paljon ja niitä on jopa jossain yliopistomaailmassa kokeiltu ja ne toimii yllättävän hyvin. Varsinkin jos on massaluennot ja niin edelleen. Tietokoneavustuksen pelaamisen yleistymisestä, niin jos mä ajattelen, niin tietokoneavustus on lisääntynyt tosi paljon roolipelikustannuspuolella, koska mä luulen, että teistä suuri osa teidän peleistä ja meillä myrrysmiesten peleistä paljon kokouksista hoidetaan Skypessä. Mutta aika moni nykyään myös pelaa esimerkiksi Google Hangoutsin yli, varsinkin Jenkkilässä, mutta myös Suomessa. Ja Suomessa on myös ollut jo jonkin aikaa, ainakin mun tietojen mukaan, useita porukoita, jotka pelaa Skypen yli, koska ihmiset on muuttunut eri paikkakunnille. Ja pelataanko lyhyitä pelejä Skypen yli ja pidempiä pelejä kerran vuodessa viikonloppuna joku kotona ja muuta. Mutta se on sellainen, mikä on sekä tapahtumassa nyt, eli ihmiset pelaa jonkun verran etäpelejä. Joo, sitten vastaavasti alkaa yleistyä kaikki älypuhelimet ja tabletit, ja siihen löytyy useita erilaisia sovelluksia aina. Nopanheitto simulaattorista tai tämmöisestä noppageneraattorista, erilaisiin sovelluksiin, jotka soittaa tietynlaista taustamusiikkia. Sä voit vaan painaa nappia ja sitten se vaihtaa sen taustamusiikin tunnelmaa sen mukaan.
sitten erilaisia sähköisiä hahmolomakkeita ja niin edelleen. Niin se, että miten nämä teknologiat kehittyy, niin voidaanko me sitten jotenkin ottaa ne osaksi tätä meidän kasvavaa, muuttuvaa roolipeliskeneä. Eli voiko olla tilanne, missä meillä on vaan ihmiset tablettien kanssa sen sijaan, kirjojen kanssa, niillä on hahmolomakkeet siellä, sitten käyttää välissä jotain nopaheittoappia. Toki siitä katoaa se osa viehätyksestä, mutta ehkä se on osa tulevaisuutta. Se voi myös olla erilaisia pelejä, eli se nopanheitoappi ehkä on se fiilis oikein, mutta voidaan jotain muuta, mitä ne tuo siihen lisää. Ja se olisi kiva tietää nyt etukäteen, mitä se on, mutta mä luulen, että me ei ihan voida sitä arvata. Aivan. Mutta se voi olla yksi sellainen asia, mitä tulevaisuuden pelisuunnittelu tulee ottaa huomioon. Ja sitten tuo hyvä pointti on tuo pelaajien ja pelisuunnittelijan dialogi, eli sellainen tietysti, kun molemmat meistä on tehnyt pelejä, niin sellainen iso haaste on se, että kuulee aina, että jotain omaa peliä joku on pelannut jossakin, mutta harvoin tulee keskusteltu niistä asioista. Ja siinä mielessä Robeconin kaltaiset tapahtumat on ollut merkittäviä, että tänään näin, kun Iron Spiden tiskille tuli henkilö esittää, että hei, tässä on kuvat meidän peliryhmän hahmoista, me ollaan tekemässä näissä paitoja, ja me tehdään teille kans yhdet. Joka oli sellaista fanserviceä, mitä mä en ole tässä kenessä aikaisemmin nähnyt, se oli ihan supersiistiä. Mutta se, että joku kertoisi vaikka esimerkiksi North Realmsin tyypeille Facebookista, että meillä olisi sikasisti Bliaronin kanssa pelatessa tälleen. Se olisi tosi siistiä, koska ne pelisuunnittelijat arvostaa sellaista palautetta tosi paljon. Ja myös sitä, että me ei vaan täytty, miten tämä toimii, mutta kyllä me yritettiin silti. Joo. Kannattaa katsoa niin kuin Facebookista, jos on Facebookissa, niin Stalker RPG, koska etenkin sen takia, koska kyseessä on käännetty suomalainen peli, niin siellä on hirvittävän paljon, etenkin ulkomaalaiset harrastaa jo tätä, että tulee sinne ja kertoo asioista, niin se on se dialogi siellä paljon vahvempaa. Toivottavaa toki olisi, että se tulisi Suomeenkin se vuorovaikutus, ja nimenomaan se, että voidaan puhua siitä, että minkälaisia pelejä sanotaan ihmiset pelaa nykyään, ja sitten voidaan miettiä siitä, että minkälaisia pelejä ne haluaisi pelata. Eli jos me voidaan ottaa vaikka esimerkkinä joku Stalker, ihmiset kertoo, että ne tykkää siitä tämmöisistä ja tämmöisistä asioista, niin voidaan päätellä, että hei, ihmiset tykkää flow-systeemistä, joten jos tehdään joku toinen peli flow-systeemiä käyttäen, niin ihmiset ehkä tykkää siitä myös. Ja tietysti huomioida, että jokainen meistä voi olla pelisuunnittelija, eli sekin tuossa voi tapahtua siinä, että et kun puhutaan meistä, niin me tarvitaan oikeasti meitä te mukaan lukien. Eli totta kai niin kuin ei saa ajatella, että meillä olisi kaksi leiriä, vaan meillä on tämä skene, ja skenessä on keskustelua. Ja mitä sallivampaa ja mitä avoimempaa se on, niin sitä todennäköisesti rakentavampaankin se on. Ainakin mitä mä tunnen muuten skeneä. Kyllä. Näin lyhyesti siitä, että mitä me koetaan tulevaisuuden tuovan. Sitten me haluttaisiin vähän herätellä kysymyksiä teiltä. Mitä te olette mieltä esimerkiksi Suomen roolipelien tulevaisuudesta? Onko jotain ajatuksia herännyt tai onko muuten vain kysymyksiä? Hienoa dialogia on ollut tähänkin asti, joten... Puhuttiin just, että ei me voida mennä myös eteenpäin, jos ei ole suuresti kysymyksiä. Mehän oltaisiin käsitelty samaan aikaan. Joo. Listattiin muutama tämmöinen hauska blogisuositus siitä, että mitä me ollaan nyt tässä viime aikoina lueskeltu itse näin niin kuin roolipeliblogeja. Ja mulla tuli kohtuu vastikään vastaan tämmöinen niin kuin Hikinördin roolipeliblogi. Niin se on ollut ehkä hienointa ikinä, kun siinä on tämmöistä hyvin henkilökohtaista ja kommentoivaa peliä, tai siis blogaamista siitä, että niin kuin miten he on pelanneet ja mistä he ovat tykänneet. Ja sitten vastaavasti, että ei vitsi, mä tykkäsin tästä pelistä silloin, kun mä ekaa kertaa pelasin sitä. Ja sitten kun rupesin suunnittelemaan peliä siihen uudestaan, niin ei vitsi, mä en tajua, että miksi mä en tykännyt tai miksi mä tykkäsin siitä, kun tämä sääntösysteemi on ihan hirveä. Login nimi kertoo juurikin siitä, että se on sellaista henkilökohtaista matskua, joka ihmisiä kiinnostaa. Kyllä. Sitten toinen, minkä mä halusin tuohon, on tuo suuri roolipelaajakysely 2012, mikä tehtiin viime vuonna täällä Robeconissa. Ja siitä olikin vissiin jotain tutkimustulosten julkkaritilaisuutta, mihin en itse päässyt paikalle. Mutta siellä on tosiaan listattu hyvin sitä dataa, mikä siitä kyselystä tuli, ja sitten, että erilaisia tutkimuskysymyksiä ja ajatuksia, niin se on varsin kivaa dataa sille, että minkälaisia pelaajia Suomessa on. Mitä suomalaiset pelaa, miten ne tekee? Ja se on ihan oikeasti asiaa ammatikseen yliopistokoulutuksella tekevien ihmisten listamaa dataa, että se on ihan niin kuin arvokas data ja se on ihan niin kuin tosi kiinnostavaa ja purettavaa suht hyvin. Eli se
ei ole sellaista Iltalehden suuri kyselymatskua, vaan nimenomaan sellaista, miten asiat oikeasti, tai siis miltä näyttää olevan tietyn otoksen perusteella. Eli nimenomaan tilastollisesti uskottavia oletuksia. Kyllä. Sitten tähän kolmanneksi otettiin tämmöinen myös kohtuu tuore, mutta erittäin suosittu Nörttitytöt-blogi, missä useampi itsensä nörttitytöksi tituleeraava naishenkilö blogaa erilaisista peliaiheista, niin roolipeleistä kuin muistakin niin sanotusta nörttimediasta. Ja se on mun mielestä tosi mielenkiintoinen, koska se antaa heti semmoisen niin kuin erilaisen näkökulman siihen, kun paljon puhutaan siitä, että miten niin kuin, no ehkä enemmänkin ulkomailla puhutaan tämmöisestä niin kuin nörttityttöjen alistetusta asemasta. Mä en tiedä, Suomessa se ei ehkä ole niin vahvasti näkynyt. Mutta siinä on hyvä esimerkki, että jos tavallaan haluaa tuoda sellaista ulkomaista juttua, että joku homma toimii tai joku on iso asia ilmiö ulkomailla, miten se tuodaan taas tänne, niin Nörttityttö-blogi tekee sen erittäin hyvin. Eli siinä, missä mä sanoin äsken, että se, että tuodaan joku ulkomailla Suomeen ei toimi, niin kyllä se toimii, kun tuodaan se ilmiö ja se juttu, mutta ei vaan toiseta sitä samaa, vaan tehdä itse vastaavaa. Siellä on yksi kysymys. Selvästi meidän toinen mikki lakkasi just toimimasta tai jotain. Kato. No niin, se ehkä toimii taas. Yleisössä taas oli yksi kysymys. No, mä voisin nyt palata tuohon, mitä äsken kysyttiin kysymystä. No jos esität kysymyksen, niin mä voin toistaa sen. Joo. No, tämä on kyllä ehkä vähän pitkä puheenvuoro. Tuohon äskeiseen kysymyksen asetteluun, että mitä ajatuksia teillä on tulee roolipelien ja roolipelijournalismin tulevaisuudesta, niin lähdin nyt alustamaan siitä, että itse olen seurannut Nörttityttö-blogia ihan sen perustamisesta lähtien, koska sen perustaja sattuu olemaan siskoni. Ja tästä voisin ehkä lähteä sitten rakentamaan sitä kysymystä, että Nörttityttö-blogissa on juurikin paljon niin kuin huomiota ja keskustelua ihan yleisesti on saatu siitä, että kun siellä käsitellään niin kuin feministisiä aiheita ja niin kuin, lisätään niin kuin naisnäkökulmaa, naisten ääntä ja ylipäätään niin kuin tuodaan näkyviin sitä, että on siis tätä ulkomaillakin nähtyä vinoutumaa. Niin, siitä sitten tämä niin seurauksena niissä piireissä on ollut tällaistakin keskustelua, että pitäisikö niin kuin, nörttiharrastuksen, geekkiharrastuksen, roolipeliharrastuksen puitteissa niin kuin, puhua näistä asioista. On ihmisiä, joiden mielestä niin kuin, harrastusten pitäisi olla harrastuksia ja pysyä erillä niin kuin, muusta elämästä, koska sehän on kiva ja muu elämä on kauhean. Kun taas, jos taas lähdetään miettimään juurikin feminismiä, niin feminismin yksi keskeisiä iskulauseita on tämä personalist political, jolloin niin tämä myös tuo niin kuin, ihan harrastuksiinkin myös niin kuin, sitä politiikan ja mielipiteen vaikuttamisen näkyvyyttä. Ja siitä nyt niin kuin teitä oikeastaan kysyisin, että kuinka te näette suomalaisen roolipeliskenen tai roolipelijournalismin tulevaisuudessa tällaisen politiikan tai mielipidevaikuttamisen merkitystä. Eli voisiko kysymyksen tiivistää niin, että tämän Nörttityttöjen blogin kautta syntyneen keskustelun myötä, niin pitäisikö Suomen roolipelissä kenessäkin keskustella harrastuksen lieveilmiöistä? Joo, jos tämä hetken toimii, niin mä voisin äsken meidän kunniavieras Baker esitti jotain pelisuunnittelussa, mutta mä haluan käyttää sitä samaa argumenttia tähän, koska mä uskon, että se on oikeasti näin. Mä en ole ollenkaan varma, onko se näin, mutta tämä on mun uskomus. Yes. Eli tämä on niin sanottu normaali jakauma. Suurin osa Nörttityttö-blogin lukijoista tai login lukijoista osuu tähän valkoiselle alueelle. Ne, joiden mielestä ei saa puhua politiikasta, osuu tänne punaiselle alueelle. Ne, jotka haluaa puhua feminismistä, osuu tänne punaiselle alueelle. Nyt logia tehdessä mä haluan miellyttää näitä. Ja nämä saa keskustella asiasta, se on arvokasta keskustelua. Mutta sen median kannalta, sen median tulisi keskittyä siihen normaali jakauman keskikohtaan, ei niihin äärimielipiteisiin. Joo, mä oon samaa mieltä tästä keskittymisestä, mutta mun mielestä nuo asiat voi ihan hyvin ottaa puheeksi.
Joo, siis totta kai voi ottaa puheeksi, tulee puhua, ja ne on arvokkaita asioita, ne on tärkeitä asioita, mutta sen nörtyttöblogin tai login tai roolipeliteollisuuden tai muun vastaavan median kannalta, se medialle tärkeää on se, mihin se haluaa keskittyä. Ja ne ihmiset, jotka haluaa puhua näistä muuten tärkeistä asioista, niin voi toki puhua siellä tai voi puhua jossain muualla, mutta se median tehtävä ei välttämättä kuitenkaan näihin asioihin kannanottaminen, vaan nimenomaan se isoin yleisö. Se on erittäin totta, mutta ehkä näin vähän kysymykseen vastatakseni, niin mun mielestä olisi ihan mielenkiintoista saada jonkinlainen blogausaiheesta siitä, että mitä joku henkilö on kokenut esimerkiksi jotain koulukiusaamista aikanaan nuorena tai vastaavasti jossain työyhteisössä jonkinlaista syrjintää siitä, että harrastaa jotain tämmöistä. Tai vastaavasti päinvastoin, että onko löytynyt uusia kavereita jostain uudesta työpaikasta sen takia, että hei, meillähän on yhteinen harrastus tai ollaan joskus harrastettu aikaisemmin. Niin mun mielestä tämmöisiä kokemuksia olisi tosi mukava saada, koska nimenomaan sitä henkilökohtaisuutta ja puhutaan vähän siitä, että harrastus on muutakin kuin pelkästään se harrastus, vaan se osa meidän lifestylea. Blogi on kuitenkin lifestyle, blogi. Joo. Eli se mitä ehkä halusin tuossa äsken sanoa on nimenomaan se, että nämä poliittiset aiheet, niin niistä on hyvä puhua myös näissä blogeissa, mutta ne ei saa olla se valta sisältö siellä. Ja silloin me todennäköisesti saavutetaan sellainen niin kuin piste, jossa me saadaan myös sitä arvoista keskustelua ääripäiltä, mutta me voidaan myös. Tässä vaiheessa mä voin ehkä naispuolisena nörttinä osallistua tähän keskusteluun, että kuten täällä kommentoi jo sanoi, niin toisille ihmisille roolipelaaminen on harrastus, joka on kiva, ja sitten on se todellinen elämä, joka on ikävä. Mutta mun henkilökohtainen kokemus ja mun muiden naispuolisten tuttavien ja ystävien kokemus on se, että roolipelaaminen on harrastus, joka voi myös olla ikävä. Ja se on ikävä semmoisella tavoilla, joka liittyy spesifisti siihen, että en ole mies. Joten mielestäni se, että roolipelaamisessa on harrastus, jossa on aika vähän naisia, se voi prosentuaalisesti suhteessa, niin tämä on ehkä aika marginaalinen kysymys, mutta se voi kuitenkin olla vähemmän marginaalinen kuin miltä se vaikuttaa. Hetki, eli tuossa äsken puhuttiin siitä, että onko tämä kysymys tästä esimerkiksi siitä, että naisia on vähemmistö roolipeleissä, niin merkittävä kysymys, mistä tuo puhuttiin. Ja mä yhdyn äsken henkilöön siinä, että se on merkittävä kysymys, että se on tärkeä kysymys. Lähinnä yritin äsken just sanoa sitä, että se ei välttämättä niiden medioiden ydinkysymys, vaikka se on tärkeä kysymyksenä. Varmaan Suomessakin tai tulee ja on muistakaista, mutta Suomi on kuitenkin hyvin paljon tasavertaisempi siinä suhteessa, että Suomessa on se laadunvaaminen niin isosti silloin 90-luvun lopulla, etenkin nykyään on ainakin laadunvaiheella sitä ongelmaa monissa paikoissa, että on sellaisia larveja, että niin ei saa miesperäisiä ollenkaan. Että sillä tavalla niin Suomessa se sukupuolen jakauma ei ole sillä tavalla, Mä en koe, että pöytäpelipuolella voi olla, mutta sekin riippuu vähän paikallisesta. Ja on myös tietenkin on sitä, että jos on vaikka Kemi-Kunsa, niin kuin minä itse, 10 000 asukkaan, alle 10 000 asukkaan kylä Pohjois-Suomessa, ja kaikki roolipelaajat, jotka ovat juuri poikia. Ja jos joku tyttö kiinnostuu, niin siinä on hirveän iso kynnys. Mutta paljon isompia siinä on, tai se ei ole välttämättä niin iso juttu esimerkiksi Helsingissä, jossa, tai ainakin jos on vähänkään kiinnostunut laatuvaamisesta, koska silloin siellä on se paljon helpompi mennä sisään, koska on esimerkkiä siitä, että on tyttöjä mukana. Joo, eli mikkiin tuota äskeistä puheenvuoroa yritin niin kuin vähän stilisoida. Eli meillähän Suomessa on myös se tilanne, että varsinkin larpeissa niin osittain sukupuolijakauma on myös kääntynyt toisinpäin. Eli siinä missä perinteisissä pöytäroolipeleissä on ehkä hankalaa, varsinkin pienillä kunnilla päässä mukaan on tyttönä, niin taas suurempi paikkakunnilla, varsinkin larppien kautta taas se asia voi olla toisinpäin, siis se larppipuolella. Ei välttämättä, mutta voi olla. Eli jos me mietitään poliittista aspektia näissä, niin pitää tietysti muistaa, että tilanne ei koskaan ole yksinkertainen, siinä on monta näkökulmaa, yhtä monta kuin puhujaa.
Ja jos haluaa näihin blogeihin sotkeista politiikkaa, niin pitääkö just muistaa se, että me esitään näkökulmia. Ja vaikka me kaikki varmasti halutaan, että tämä olisi kaikille siisti harrastus, tämä olisi tasa-arvoisempi ja oikeudenmukaisempi harrastus, niin nämä on kuitenkin harrasteblogeja, jotka puhuu myös siitä harrastuksesta, joka on meille kaikille rakas. Henkilökohtaisista kokemuksista ja mielipiteistähän tässä oli se kaikkein tärkein asia. Joo, juurikin niin, että henkilökohtaisesti tätä, tai mä itse koen sen silleen, että semmoinen, jos blogaa silleen, että on inhottavaa, kun naisia syrjitään tässä harrastuksessa, siis silleen niin kuin yleisluontoisesti. Niin mun mielestä se on silleen, jos blogaa siis, jos blogaisi silleen. Ei tahdo ehkä sanoa, että syrjitään. Mutta siis, jos, tai, mutta siis silleen, mutta on eri asia silleen, että mun oma, jos kirjoittaisi, että mun oma kokemus oli, että kun olin 15-vuotias, Pälkäneellä ja siellä oli yhdet pojat pelasi ja oli tosi hirveä kynnys päästä ja sitten kun muutin opiskelemaan Turkuun, niin pääsin viimein, löysin nörttityöt ja että se on sille, silloin se on henkilökohtainen, koska just, jos tekee semmoisen yleistyksen, koska on juuri ihan eri asia, että ootko sä, jos sä oot Helsingistä lähtöisin, niin jokuhan miettii se, että mitä ihmettä, meidän porukassa on aina ollut tyttöjä ja silleen, että se on se on ongelma, mutta se on etenkin sitten, ja myös tulee herkästi se vastareaktio sitten, että miksi tuo puhuu tuollaista asiasta, eihän tuo ollut meillä ongelma, että syyllistääkö se minuakin, koska tulee, no ymmärrät. Niin siinä mielessä, ja se on kiinnostavampaa, kun se on henkilökohtainen juttu, ainakin logiissa. Joo, eli yleisesti tähän koskee ehkä just se sääntö, että jos haluaa niin kuin kirjoittaa kiinnostavaa niin kuin blogimuotoista journalismia, niin kannattaa kertoa just niistä omista kokemuksista, myös roolipeleissä, eli sit omasta kokemuksesta, kuinka meille DD oli parempi kuin KERP, tai toisinpäin, kun jonkun mielestä KERP oli parempi. Ihan samalla tavalla, jos haluaa puhua esimerkiksi sukupuolisesta vinoomasta tai jostain muusta vinoomasta mennä harrastuksessa, niin puhuu siitä, kuinka se on koskettanut itseään, koska sitä kautta saa sen viestin auki ja se myös kiinnostaa ihmisiä. Ja kannattaa myös tietysti aina miettiä, jos puhuu tällaista poliittista aiheesta, että miten, millaisilla rakentavilla tavoilla me voitaisiin päästä niissä eteenpäin, koska vaan sen niin kuin läväyttäminen kasvoille johtaa helposti vastareaktioihin. Ja tämä on sellainen, että onneksi en esimerkiksi toiminta logia, joten en joudu ottaa tätä asiaa kantaa, mutta uskon, että näiden esimerkiksi Nörtityttö-blogin toimituksella on hyvin haastava työ tässä, että miettii, miten tämä asia ratkaistaan tai miten tästä asiasta halutaan puhua. Jep, erittäin hyvää kommentointia. Onko vielä jotain? No, siis että juurikin siis sama juttu siis jatkoa tuohon, että siis meille toimi DD paremmin kuin KERP, meille toimi KERP paremmin kuin DD. Jos kirjoittaa artikkelin tästä syystä KERP on parempi kuin DD, semmoisen yleisluontoisen artikkelin, niin sehän on just semmoinen, mistä on tapeltu jo 89 vuonna. Ja se on niin kuin tyhmää nykyaikana tehdä semmoista silleen, eli pitää olla aina se henkilökohtainen. Tästä syystä minä ajattelen, ja meidän porukalla se toimi tästä syystä. Muut voi joko samaistua siihen tai olla eri mieltä, ja siitä voidaan herätä tästä keskustelua. Ja sitten toinen aihe, mistä voisin kysyä, niin tämä esitys, joka oli oikein hyvä esitys, kiitos tästä esityksestä, rakentui vähän niin kuin, että ennen meillä oli roolipeliaiheisia lehtiä ja nykyään meillä on roolipeliaiheisia blogeja, niin tästä voisi vähän sellaisen kärjistävän kysymyksen esittää, että koetteko, että tarvitaan muuta rope-journalismia kuin blogosfääriä? Kuitenkin loppujen lopuksi ollaan siinä tilanteessa, että roolipelaajalehden jälkeen useimmat blogit on perustettu vain siksi, että olisi jokin sitä korvaava foorumi. Joo, mä voisin aloittaa tähän vastaamaan kaivamalla tällaisen kalvon taustalta, jossa määriteltiin vähän, että mitä oli roolipeli, journalismi, koska tässähän otettiin nimenomaan tämä, että se on myös artikkelikokoelmia, että kyllähän siis toimitettua sisältöä on mielenkiintoista lukea muutakin.
ja Ephemeroset on hyvä esimerkki siitä. Ne on hyvin toimitettuja roolipeliteoksia, missä on hyötyä siitä, että se on niin kuin painettu, koska siinä on jotain seikkailuideoita ja muuta vastaavaa, mitä on ihan mukava kuljettaa mukana sitten, kun käyttää kirjoja. Mutta sitten tämmöinen blogimuotoinen, henkilökohtainen näkymys, niin se toimii paremmin tämmöisenä niin kuin, no. Joo, mulla on semmoinen selkärat pysyä, että mä eri mieltä kuin sinä, mutta mä itse asiassa täsmälleen samaa mieltä. Eli mä tähän äskeiseen, aikaisempaan monen kertaan toistamisen argumentti tästä medioiden nopeudesta viittaisin. Eli mä uskon, että blogit on tällaisten harrastelehtien korvaaja ainakin lähitulevaisuudessa. Mutta sellaisten artikkelikokoelmien, eli niin kuin todella hitaan median korvaajaksi, niistä ei ole. Koska mä paljon mieluummin luen vaikka Ephemerosta sängys illalla, kun selaa jotain blogia. Ainakin jos on viikonloppu. Viikolla, kun on työtä ja stressiä ja muuta, mä ehkä selaa jotain blogia. Mutta viikonloppu, kun mä haluan rauhoittua, niin mä en välttämättä, mä otan mieluummin joku, vaikka jotain tieteenalaa käsittelyä journalia, jota mä luen rauhassa penkillä lukien, olkoonkin sitten sähköinen tai muuta, mutta kun blogin. Koska siinä on kuitenkin saanut tietty nopeus se, että mä haluan olla rauhassa. Eli mä uskon siihen, että sanomalehti ja lehti tulee olemaan myös harrasteasioissa, mutta mä uskon, että siirtyy hitaampaan mediaan, varsinkin harrastepuolelle. Eli vielä niin kuin syväluotaavampiin artikkeleihin, vielä kiinnostavampiin tai niin kuin isompiin juttuihin, tutkivampiin asioihin, sellaisiin, mitä on vaikea kuluttaa blogimuodossa. Joo, ja tuosta sen lisäksi, että semmoista tavallaan hyvin tieteellisten artikkeleiden lisäksi, niin ihan hyvin voisin kuvitella semmoista niin kuin artikkeleja, joissa on joku pelillinen sisältö esimerkiksi, että kuinka teet hyvän hahmon pelin X. Tässä on 10 tapaa ja ne on selitetty hyvin pitkän kaavan kautta. Niin sitten jos teet sitä hahmoa, niin sä voit lukea sitä kirjasesta. Tuskin sä siinä vaiheessa enää kaivat sitä blogia. Mä ehkä itse uskon, että nämä artikkelikokoelmat siirtyy sähköisiksi, mutta mä en usko siihen, että siirtyy blogimuotoiksi. Joo, tämän mä voin hyvin allekirjoittaa, mutta jos kysymys oli se, että niin kun siirrytään blogosfääriin, niin siihen mä olen vähän eri mieltä. Hyvä kysymys. Hyvä kysymys, kiitoksia. Tuleeko vielä jotain kysymyksiä tai kommentteja? Tuleeko sulla mieleen jotain mainittavaa? Ei varmaan mitään muuta kuin, että lukeikaa niitä blogeja ja kommentoikaa, niin tulee lisää. Kyllä. Sähköinen tai sosiaalinen media toimii pitkälti sillä periaatteella, että ihmiset saa huomiota, ne haluaa tehdä lisää juttuja. Harva saa rahaa näistä asioista, tietysti varsinkin blogipuolella on paljon. Esimerkiksi muotiblogeissa ihmiset saa myös rahaa, mutta harrastablogeissa ihmiset ei saa rahaa, ne saa huomiota, ne saa kritiikkiä, ne saa kommentteja, ne saa kannustusta. Eli jos te haluatte lisää esimerkiksi blogimuotoista mediaa, olkaa se 9 siitä 90, älkääkä se 90, jolloin sitten tulee lisää. Nimenomaan. Että pienelläkin panoksella me saadaan tästä meidän hyvin pirstalaisesta roolipeliskennestä semmoinen, että siitä on mukava lukea ja seurata. Ja oikeasti, jos se lokisi mun artikkeli, jos on 170 laikkia, niin mä oon aika iloinen, koska mä olen isona tähtäjällä 15. Kyllä. Joten me kiitämme teitä mielenkiinnosta ja niin, kiitos. Yes, kiitos. Con